Otetaan muutama semmoinen esimerkki, jossa nyt ollaan viisaampia, mutta silloin kävi kyllä kylmä hiki selkäpiissä. Ja tässä on tie. Tää on niinku tuolla risteys. Tässä on ylämäki vielä. Ja tuossa oli jalkakäytävä ja kaadoin puuta sillä tavalla, että kaatotilanne oli semmoinen, että se oli pakko kaataa tielle kohti suoraan poikittain. Ja tässä oli näköesteen muodostavaa puustoa. Eli mä en nähnyt mitä tuolla yläpuolella takaa tapahtuu, mutta tämä sektori oli mulla niin kuin vapaana, eli näin alapuolelle, mitä sillä tapahtuu, tuleeko liikennettä, tuleeko jalankulkijoita. Puu ei ollut iso, tuommoinen ehkä 15 senttiä halkasijaltaan pitkä mänty, ja meidän niin kuin turvallisuustoimet sille kohteelle oli, että tähän pistettiin tielle varoituskyltti, eli estää ajoneuvoliikenteen, ja liikenteen ohjaaja, eli kaveri pysäytyskyltin kanssa oli täällä yläpuolella. Ja ajatus oli, että tuo liikennemerkki toppaa ajoneuvoliikenteen, koska se on nopeeta, niin se olisi voinut tulla kaatolinjalle. Mutta mä näen tämän alapuolen, eli pystyn ennakoimaan jalankulkijat. Liikenteenohjaaja oli yläpuolella hoitamassa sekä jalankulkijat että tuon ajoneuvoliikenteen. Tunkki kaato, ja mitä tapahtui? Tapahtui sillä tavalla, että pitopuu rasahti, mutta ei lähtenyt vielä kaatumaan. Täältä tuli meksikolainen pyöräilijä ja liikenteen ohjaajasta välittämättä veti kylmästi läpi. Ja noin sekunti, 2 metriä sen jälkeen, kun ritsi oli mennyt linjalta, niin puu rysähti sinne. Eli pyöräilijä veti kylmästi läpi ja eipä tullut mieleen, että joku toimisi tällä tavalla liikenteen ohjaajasta välittämättä. Mutta selvisimme asiasta säikähdyksellä. Se, mitä siitä pitäisi viisastua, niin se ne olisi pitänyt laittaa täysin sen ajamisen estävä sulkupuoli. Mutta ennakoimaton tilanne, jossa sivullinen ei toteudu meidän suunnitelmaa tai viestintää. Läheltä piti tilanne 2. Katu. Ja tuossa oli jalkakäytävä. Kaadettava puu oli täällä. Mulla oli tuosta vetopiste, eli kysymyksessä oli taljakaato. Ja nyt tilanteesta johtuen jouduttiin kaatamaan se tähän. Ja olin mitannut puun, että ylettää latva tuohon jalkakäytävälle. Ja tein tähän semmoisen 4, eli tuo sulkukartio. Otin puolet vielä ajokaistasta sen takia, että jos siitä lentää käpyjä. Sulkukartio. Tähän vein sulkunauhan. Ja tänne tuli vielä varoituskyltit. Ja tein tämmöisen niin kuin sulutetun tilan sille latvalle. Olin yksinään silloin kaatamassa, ei ollut mahdollisuutta käyttää liikenteen ohjaajaa. Kävin tekemässä kaatosahaukset ja olin tässä taljan varressa kitkuttamassa ja seurasin koko ajan, että miten sieltä on latva tulossa.
Ja tuota, kuulin joku ensimmäisen kerran pitopuura saattaa. Viereltä selän takkaa kuuluu, kaveri seisoo tuossa kohti. Jaa, oot puita kaatelemassa. No niin on, voisitko pikkusen siirtyä, latva tulee kohta siihen. Eli sinne oli kaveri vaan kylmän viilesti, kun se löyti jostain reijan tai tuli nauhan alta, niin tuli niin kuin ihmettelemään, että mitä tapahtuu. Täysin ennakoimaton tilanne. No, siitä selvittiin säikähyksellä. Mutta jos olisi ollut kuulosuojaimet päässä, en olisi kuullut sen kaverin virkettä. En tiedä, mitenkä olisi käynyt. Mutta taas se, että ihmisen niin kun, toimintaa ei voinut ennakoida. Tapaus 3. Katu. Ja tuota, kaadettava oli muistaakseni lehtikuusi. Ja kaatosuunta tuonne vinosti. Olin taas yksin liikkeellä. Värväsin perheen siihen liikenteen ohjaajaksi. Eli tuonne kaveri suojaliivien stop-kyltin kanssa. Perheen emäntä tuonne toiselle puolelle. Välimatkaa joku 15 metriä. Ei ollut mikään iso kuus just tuonne ajoradan toiseen reunaan. Ja tuota, täällä oli tietysti oma kotitalo ja rivissä niin kuin ne nyt taajamassa on. Tunkki kaato. Olin tehnyt kaatosahaukset, saha pois ja veivaamassa. Mitä tapahtuu? Miehen luona oli hänen 5-7-vuotias poika. Totta kai niin kuin seuraamassa, mitä tapahtuu. Puu oli, ei ollut vielä niin kuin kaatovauhdissa, vaan pikkusen nojallaan. Täältä tuli naapurin lapsi, samaan ikäinen, ja rupesi huiskuttelemaan sille pojalle. Poika ampuu sen kaverin luokse suoraan kaatolinjan poikki. Ja ehti just alta sillä, että pikkusen lehtikuusen oksat löi tuossa vaiheessa selkään. Mut kerkes alta pois. Täysin ennakoimaton tilanne, jota isä ei kyennyt, hän tuskin edes havaitsi, koska hänen rintamasuunta oli tietysti tänne liikenteeseen päin. Mut lapset on todella, todella arvaamattomia. Tässä 3 esimerkkiä siitä, miten ihmiset, sivulliset on tehnyt sen riskitekijän sinne. Otetaan sitten vielä yksi esimerkki siitä, miten ne puut toimi ennakoimattomalla tavalla. Eli tuossa oli katu. Täällä oli ihan kunnioitettavan kokoinen kuusi. 60 senttiä halkasia, sähkölinja ja tuota, kaatosuunta kohti suoraan tielle syystä, että saadaan pois se, eli muuta paikkaa, mistä olisi yletetty kuormaimella siihen runkoon, niin ei ollut. Et siinä oli niin kuin vapaa linja. Ja tuota, jalkakäytävä, tässä oli lepikko mehtä ympärillä, lähes puhasta pitkää harventamatonta leppää. Siellä sun täällä tuommoisia järeempiä kuusia ja sieltä yksi otettiin pois. Ja meidän tuota, turvallisuuspanokset asiaa oli, täällä oli varoituskyltit. Ja tuolta molemmin puolin laitettiin liikenteen ohjaajat.
mitä tapahtui. Eli kuusi lähti kaatumaan. Kaatui ihan hyvästi. Tuossa kohti oli semmonen leppä, joka oli vähän poispäin kallellaan, kenties laho. Kuusi kaatoi sen lepään, mutta se leppä meni tohon suuntaan. Ei vienytkään se kuusi sitä mennessään, vaan se painahti sen sivusuuntaan. No tässä ei vielä mitään. Tämä leppä kaato keilana edestään toisen. No täällähän oli tietysti niin kuin pyöräilijä odottamassa tilannetta, että pääsee ohi. No, jäi joku 5 metriä vielä väliä. Mutta tuota 3 puun niin kuin keilajono ei käänny meidän mielessä. Et se normi varoetäisyys 2 kertaa kaatuvan puun mitta. Niin, mittakaava ei nyt oo oikee. Tässä sitä älkää kahtokaa. Mut se normi varoetäisyys ei pitänyt tässä, eli olisi pitänyt olla 2,5 tai 3 kertaa kaatuvan puun mitta. Tässä muutama esimerkki siitä, miten meidän ennakointikyky ei riittänyt. Ne turvallisuusjärjestelyt ei ole tarpeeksi vahvoja. Ja nyt tämän koko liiketoiminta-alueen se haaste on, kun tehdään paljon, että pystytään mahdollisimman hyvin ennakoimaan niitä mahdollisia riskejä. Puut tekee sen oman riskinsä, eli siellä voi olla lahoa. Me voidaan arvioida niiden oksapainot väärin, kaltevuudet väärin. Käytetään liian vahvoja tai liian vaatimattomia ja niin kuin ohjausmenetelmiä, että vaikka pitäisi käyttää taljaa, niin yritetään tunkilla, kenties kiiloilla, ihan niin kuin omaa laiskuuttamme. Tuuli tuo oman riskinsä, no ehkä vesisadekin. Mut puissa on omat juttunsa, mutta ennen kaikkea ne ihmiset, sivulliset, joissa tavallaan se, jos se riski realisoituu, niin ne vahingot on kaikkein isoimmat. Eli ihmisen ei ole saatavissa kaikkia varaosia. Rakennuksia saa, nurmikoita saa ja sitä infraa saa. Mutta ihmisille tulleet vahingot, ne on peruuttamattomia. Eli asiaa aloittelevalle, toimintaansa laajentavalle, ehkä myös kokeneemmallekin puunkaatajalle. Turvallisuusasioihin on hyvä säännöllisesti herätellä itseään. Mitä enemmän tekee, sitä enemmän se tapahtuu rutiinilla. Varsinkin pieniin puihin suhtautuu yliolokaisella asenteella. Oma kokemus on, että jos sitä riskiä hakee puista, pienet puut on kaikkein vaarallisimpia. Ja ne on vaarallisimpia sen takia, että se oma asenne on ylimielinen. Kyllähän minä tuon tuosta tyrkkään tai sujalta, että eihän tuo nyt tuosta pomppaa mihinkään. Isoihin puihin suhtautuu aina sen puun koon takia tietyllä kunnioituksella. Mut, pientä herättelyä teemaa nimeltä turvallisuus. Tehkää turvallisesti. Muistakaa hymyillä. Pitkään kun tätä asiaa tekee niin kuin meikäläinen, niin puru maistuu suussa ja se on aika rutiiniomasta se tekeminen. Ja välillä on hyvä herätä asiaan. Se on moro.